taas ollaan täällä yhdessä kauneimmista koskaan näkemistäni luonnonpaikoista. Tää on todellakin vaikuttava erilaisten jäämuodostuminen ja ennen kaikkea tää monipuolisille erilaisille jääpuikkoille. Ne on suoraan Iittalan mallistosta todennäköisesti huomattavasti kauniimpia. Kyllä paha. Tällä hetkellä tietysti arveluttavaa, että tuo jääkatto on mennyt aika kapea ohueksi, mutta täällä just varmaan uskaltaa liikkua, kun ei hirveästi kyskimään mitään. Tää kuola on sellaisen ehkä 5-6 metriä pitkä ja leveys on 3 metriä. Korkeutta maksimissaan vajaa metri. Tunnetusti maailman pieni ihminen ole, kun olen harrastanut koripalloakin. Mutta hieno tämä paikka on ja valo tulee niin ihanasti siitä löytyy tuo jäisen ohuen katon läpi tällä hetkellä, kun koko yön satoo vettä ja lumet on sulannut tuon jäänkaton päältä pois. Tämä on poikkeava näistä muista vuodista siinä, että näissä isoissa vuodissa missään muualla ei ole enää jäällä jääpohjaa. Tässä vesi juoksee vapaana tämä jääpohja alla ja tää jää tämmöinen tyhjä tila tää katon ja jäisen lattian väliin. Ei pitkää ikää tällä enää ei kyllä uskalla kuvata. Todennäköisesti viimeinen kerta täällä on sitä enää käynyt.